kesäkuun ihmiseksi ollaan valittu Julius Saarinen. Yes. Ja mun mielestä se, miksi näin, niin että sä tulit, Mikko sanoi, että tätä sananpartta ei saa käyttää, mutta mä käytän vähän niin kuin puskista. eli positiivisessa mielessä, eli hyvin lyhyellä varoitusajalla, mutta hyppäsit remmiin niin kuin mun mielestä tosi hienosti. Niin kuin tässä on niin kuin puhuttu tästä niin kuin kulttuureista ja arvoista, niin se on ollut mun mielestä hieno nähdä, että mitä me ollaan niin kuin, näitä tehtäviä tässä sulle niin kuin lennosta annettu, niin sä oot kaikkiin lähtenyt niin kuin tekemään mukaan. Että et ole lähtenyt kyselemään mitään ihmeellisiä, vaan oot niin kuin lähtenyt selvittämään niitä niin kuin asioita. Ja se on mun mielestä niin kuin tosi makea ominaisuus, talentti, mikä on, että niin kuin, lähtee niin kuin näihin tälleen näin niin kuin hyvin spontaanisti ja kumminkin tekemään niin kuin suurella sydämellä. Toinen mikä on mun mielestä niin kuin niin rohkeasti niin. Ja toinen mikä mun mielestä on niin kuin makea, tai yksi mikä on ollut kans makea niin kuin huomenna, tavallaan se sun rauhallisuus, mitä sä tuot tähän meille. Se on ollut kans niin kuin hieno huomata. Ja tässä tämmönen Korpi Forest -plakaatti. Olkaa hyvä. Kiitos. Ja perinteitä kunnioittain Korpi Forest tarjoaa aina tämmösen pienen pullollisen luxemburilaista laatuvuohelia. No niin. Olkaa hyvä. Kiitos. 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 Noin. Joo. Lähdetään aplodit vielä. Joo.